Moikka, eli Laura Solkova Chaos Tubesta. Moi. Onko valmis? Moi. Miten sulla menee? Hyvin, kiitos. Miten sulla menee? Okei, kiitoksia. Mitä sulle merkitsee esiintyminen täällä Elämä lapselle -konsertissa? No musta olisi aina tosi kiva. Se on tosi ihanaa, että sä oikeasti kysyt tuommoista, koska kaikki mitä multa on nyt kysytty tähän mennessä, niin ei ole kysytty mitään kummeista. Et sitä se merkitsee, että siitä pääsis puhumaan. Ja että mitä kummit tekee lasten ja nuorten hyväksi ja niin poispäin. Et se olisi se, mitä pitäisi nimenomaan tuoda enemmän esille tässä. Eli onko lasten asia tämä, mikä on sulle lähinnä sydäntä? Niin, no sitähän nämä kummit edustaa. Miten sulla on tulossa uusi albumi? Miten se eroaa tästä edellisestä? Musta tuntuu, että mä oon liian läheinen sen levyn kanssa. Mun on tosi vaikea niinku sanoa sitä, että miten se eroaa. Mun mielestä se eroaa vaikka kuinka paljon, ja sit jonkun mielestä se voi olla niinku tosi samanlainen, joskin mä vähän epäilen sitä, mutta mä en ole ehkä se ihminen, jolta se kannattaa kysyä. Et toki siellä on hirveästi kaikkea erilaista soundimaailmaa, ja on se niinku sanotusmaailmaltaankin tosi erilainen, tai niinku tosi, mutta siis siellä on paljon erilaisuuksia. Sulla on hiusten väri vaihtunut, onko vaihtunut nainen? Joo, mä oon ihan erilainen. Sama tyyppi, eri tukka. Minkälaista voisitte odottaa tuolta Kids Rock -kiertueelta? Se on vielä vähän auki, että mitä sieltä voi odottaa. Toivottavasti sekä vanhoja että uusia biisejä joitakin. Siellähän ei ole mun oma bändi soittamassa, vaan siellä on Kids Rock -bändi soittamassa ja vanhoja tuttuja muusikoita mulle. Et kiva päästä tekemään niiden kanssa. Joskin tunnenpa itseni siinä joukossa hieman vanhaksi. Nimittäin esiintyjäkaartin. Mä kattelin sieltä, että ketä muita siellä on esiintymässä. Mä olin silleen, että mä oon niinku kaikkia järjestää ainakin 10 vuotta vanhempi. No hyvä, voi mennä näyttämään vähän mallia sitten. Adult rock. Miten sitten syksyn jälkeen? Menee varmaan aika kiireesti tossa noin, mutta mitä suunnitelmia sulla on pidemmälle tulevaisuuteen ja unelmia? No, mun suunnitelmat päättyy suurin piirtein ehkä ensi kesään. Suunnitelmia, mä aloitan kitaratunnit nytte. Ihan virallisesti. Mä oon aina sanonut kaikille, että mä haluan oppia paremmin soittamaan kitaraa, niin nyt mä aion vihdoin ja viimein toteuttaa se, ja musta ehkä tulee kitaravirtuoosi. Eli jääkö bändistä kitaristi pois? Ei, Antilla ei ole mitään huolen häivää. Musta ei ehkä niin hyvä kuitenkaan tule. Kiitoksia ja hyvää iltaa. Kiitos samoin.